tämän auki. Arvoisa yleisö, oikein lämpimästi tervetuloa tänne Tangon seniorikilpailuun. Tänään on marraskuun ensimmäinen päivä ja tänään sinua, minua ja meitä kaikkia yhdistää musiikki ja yhdistää ennen kaikkea tangon musiikki, meidän suomalaisten monien vuosien aikainen rakas lapsi, joka ei ehkä aikuistu koskaan ja hyvä näin. Tangon seniori laulukilpailu, kuten muidenkin laulukilpailujen tiellä on tänä vuonna ollut tämä koronaeste. Mutta olemme saaneet onneksi terveinä edetä tähän finaaliin saakka tänne Kulttuurikeskus Kalevan navettaan, jonka vaiheesta suomalaisen tangon satumaa ry:n puheenjohtaja Ilmari Yläautio juuri kertoi. Puitteet ovat todella historialliset. Saas nähdä, kuuluuko täällä musiikin lomassa historiallisten siipien havinaa. Finaalin esikarsintoja on ollut tänä vuonna vain kaksi, mutta laulajat lähettivät kevään aikana ahkerasti videoklippejä ja jännittävät semifinaalit ja finaalin karsinnat käytiin runsas kuukausi sitten tapahtumahotelli Tallukassa. Finaalin karsinnasta jokaiseen sarjaan valittiin kuusi laulajaa ja onnittelemme teitä menestyksestä ja onnea finaaliin. Finaalin toisella kierroksella valitaan jokaisesta sarjasta kolme laulajaa ja superfinaalissa laulajat eri sarjoissa esittävät saman Seinäjoen tangomarkkinoiden sävellys- ja sanoituskilpailussa menestyneen tangon, josta ilmoitan sitten kun sinne saakka päästään. Finalisteja säestää Timo Saarimäen orkesteri. Mikäs musiikkikilpailu ei olisi, jos ei siinä ole kunnon orkesteri. Ja Timo, esitteletä itsesi ja muut bändin jäsenet. Kiitoksia. Ollaan täällä samalla kokoonpanolla säästetty tätä kilpailua ja useamman vuoden ajan. Ja mulla on erittäin onnellinen asema. Mä oon saanut erinomaisen muusikot taustalleni tähän ryhmään. Ja meillä on alimmista äänestä vastaa Joni Arvio Tampereen Filharmoniasta. Ja upeat välisoitto äänet tuli kultaisesta harmonikasta ja Arno Uusista. Ja meidän ryhmän pitää kasassa Harri Mutka. Harri on myös erinomainen laulaja. Hän on vuonna 2012 voittanut tämän kyseisen tangon seniori laulukilpailun ja lisäksi hänellä on merittiä tuolta Laila ja Olavi laulukilpailuvoitosta. Ja mä olen Timo Saarimäki, tämmöinen musiikin sekatyymies ja omaa muun muassa päivätyönä työskentelen lasten kanssa tuolla Seinäjoen kaupungin palkkalistoihin. Kiitos Timo. Timo ja bändin pojat, eli hyvät kilpailijat, on tosi turvallista tulla esiintymään tällaisen ihan ja upean orkesterin säestyksellä. Sitten tuomaristo. Kilpailusta on kysymys, niin täällä on sitten arvovaltainen tuomaristo paikalla myös ja esittelemme seuraavaksi tuomariston jäsenet. Puheenjohtajana toimii laulaja, kaksinkertainen tangoprinssi, tangon seniorivoittaja Petri Ritari Seinäjoelta. Musiikkipedagogi, laulunopettaja Leena Saunamen Ähtäristä. Vuoden 2019 tangon seniorivoittaja, laulaja Jari Sakselin Tampereelta. Rytmi-instituutin toiminnanjohtaja, muusikko, laulunopettaja Satu-Maarit Veikkola Seinäjoki. Suomalaisen tangon Satumaa ry:n puheenjohtaja, joka myös laulaa Kamiliittoskvartetissa tangoja sekä latinaksi että espanjaksi Suomen lisäksi. Kulttuuripersona Ilmari Yläautio Seinäjoelta.
Tuomariston sihteerinä toimii Tanno Seniori ja Satumaa laulukilpailun tuottaja Anni Salo. Ja tuomariston apuna on kilpailuassistentti Virpi Salo ja molemmat ovat seniorit. Mutta nyt olemme siinä kivassa jännittävässä hehkua täynnä olevassa tilanteessa, että päästämme ensimmäisen kilpailijan 65 plus naisten sarjasta tänne lavalle. Ja hän on Raija Koso Vantaalta. Ole hyvä.